Nyt kun puhutaan raketeista, niin meidän olisi varmaan hyvä kertoa, millainen nämä toimii. Räjähtäminen tarkoittaa tilavuuden nopeata kasvua ja energian äärimmäistä vapautumista. Tähän liittyy usein kaasut ja todella korkeat lämpötilat. Kemiallinen räjähdys puolestaan tarkoittaa sitä, että happi reagoi tosi voimakkaasti jonkun aineen kanssa. Käytännössä siis se tarkoittaa erittäin nopeaa palamisreaktiota. Kauniit kuviot saadaan syntymään, kun täällä päässä oleva räjäytyspanos räjäyttää ympärillä olevat pelletit ympäri taivasta kaunissa väreissä. Ilotulitteiden kipinöinti ja väri johtuvat metallisuolesta. Kullakin metallilla on oma värinsä, jolla se alkaa hehkua, kun se lämpenee. Nyt näytän, kuinka värit syntyvät ruiskuttavalla metallisuolojen etanoliliuosta liekkiin. Punainen tulee litiumista, oranssi kalsiumista, keltainen natriumista ja sinivihreä kuparista. Eri värit perustuvat energian kvantit. Lämmitys virittää metallionien elektronit korkeammille energiatasoille. Ja kun nämä energiatasot purkautuvat, energia purkautuu eri värisinä, eri aallonpituisina fotoneina. Yksi, yhden, kaikki kaikkien puolesta. Hyvää uutta vuotta! Ja raketit paukkumaan! Hyvää uutta vuotta!